kuinkas sitten kävikään? On kello 5, kun varhaiseen kaupasta maitokannuineen käy kotiin Muumipeikko pien. On pitkä taival metsätien, puut kolkon korven kohisee, kun tuuli ähkyy, huokailee. Yö vaihtuu aamun hämärään, vaan kuinkas sitten kävikään? Jo loppui musta metsä tuo, auringon valoon kukkain luo. Lepuuttamaan käy jalkojaan nyt Muumipeikko iloissaan. Vaan silloin, mikäs nuppupää se tuolta esiin pilkistää? Noin kuinka savupiippu on nyt mamman kodin mahdoton. Ja Muumipeikko loikahtaa keskeltä kukkain, samoaa rinnettä ylös ihmeissään. Vaan kuinkas sitten kävikään? Se aivan muuta olikin kuin mamman koti. Mymmelin hän näki koltun juovikkaan, vanhalla läkkipurkillaan se itki. Pikkusisko myy, juu eksyi, metsään menehtyy. Vaan Muumipeikko vastasi, rauhoitu rakas mymmeli, kai joku konnamainen mies sen kätki, purkkiis kuka ties. Käy mukaan, sisään ryömitään. Vaan kuinka sitten kävikään? Toisella puolen pian he on, se purkki kun on pohjaton. Ei jälkeä he myystänää. Rannalla joen pörröpää vain istui louska yksikseen. Kaloja onki itselleen. Murisi. Häiritä ei saa. Tuo juoksu mitä toimittaa. Pian pois, se puree! Säikähtäin huus mymmeli. Ja luolaan näin he ryömi ihan pieninään. Vaan kuinkas sitten kävikään? Ei pikku myytä siellä näy, vaan tuuli kaikkialta käy ja ulvoo. Tukkaa tuivertaa se mymmelin. Ja täynnä maa, kauheita järkäleitä niin, on silmän kantamattomiin. He ryömii, kiipee, mieli ois jo Muumipeikon päästä pois. Voi mymmeli, ei koskaan vie nyt enää mamman luokse tie. Pois täältä päivään heleään, vaan kuinka sitten kävikään? Noin riemuin siivoo parhaillaan suurhemuli, kai luulessaan jo joulun tulleen. Kepittää ja käyttää pölynimiä. Imurin kita
hirmuinen, nielaisi muumipeikon sen. Ja maito, mymmelikin pien, sai letkuun mennä saman tien. Pimeä, kylmää, tukehtuu, vain pölyä kun nielee suu. Lens mymmeli ja maitokin sai pelkopeikon sekaisin. Hän huutaa mammaa, raukka tuo, ei ääni kanna mamman luo.